Omiin tietoihin pääset klikkaamalla omaa nimeäsi. Voit lisätä valokuvan itsestäsi, joka näkyy muille yrityksen Smart Connect käyttäjille Voit vaihtaa kieltä. Alueelliset asetukset. Näytetäänkö ulkomaan tunnus puheluissa vai ei. Lisäksi voit määritellä näyttönumeron. Entäpä yksi numero? Soitetaanko sekä matkapuhelinta että softphonea, kun puhelut saapuvat? Voit vaihtaa salasanaa ja määrittää kaksivaiheisen tunnistautumisen, millä tavalla se tapahtuu. Entäpä kun siirrät aktiivista puhelua kollegalle, minkälainen pikavalinta on käytössä? Siirto, niin ei vastattu tilanteessa puhelu palautuu sinulle tai siirrejä ei-palautusta. Tämän lisäksi konsultoiva siirto eli välipuhelulla. Valitaan siirto palautuksella. Tavoitettavuutta voit vaihtaa myös oletko kenties neuvottelussa, määritä kuinka pitkään olet ja tallenna lopuksi. Mitä numeroa näytät vastaanottajalle? Onko kenties mobiilinumero, lankanumero tai oletko kenties asiakaspalvelun jäsen? Pystyt kirjautumaan. Asiakaspalveluun Liuku Kytkimestä. Yhteystiedot löydät kätevästi pikavalintojen kautta. Sisäinen tarkoittaa SmartConnet-käyttäjiä Voit merkitä myös kontakteja suosikeiksi-klikkaa Kontaktia ja klikkaa tähdenkuvaa. Suosikit näkyvät omalla välilehdellään. Näet myös jonot. Yhteyshenkilöt sekä oman puhelimen yhteyshenkilöt. Näppäimistön saat esille kohdasta ulkoinen. Voit muokata pikavalintoja, ovatko nämä alhaalla vai ylhäällä. Ja voit lisätä pikavalintoja tai poistaa turhia. Vahvista muutokset lopuksi. Vasemmalla ylhäällä on valikko, pääset siihen myös pyykkäisemällä vasemmalta oikealle. Pystyt täältäkin tavoitettavuutta hallitsemaan menemään jonoihin yhteystietoluetteloon ja tarvittaessa voit kirjautua ulos sovelluksesta.